Hallitsetko useita perheasuntoja ja huolehditko piilevistä vuodoista, jotka aiheuttavat vesivahinkoja ja kustannuksia? Elementrix tarjoaa laajamittaisen ratkaisun vuotojen havaitsemiseen kaikissa keittiöissä, erityisesti niissä vaikeasti saavutettavissa paikoissa keittiölaitteiden takana ja alla. Salainen ase DripSpy. Elementrixin salainen ase on DripSpy, ohut langaton matto, joka asetetaan pesualtaiden, astianpesukoneiden ja jääkaappien alle. Se käyttää kaupunkisi laajakaistaverkon olemassa olevaa LoRaWAN-infrastruktuuria langattomaan yhteyteen, mikä mahdollistaa vaivattoman asennuksen ja yli 10 vuoden akun keston. Helppokäyttöinen, tehokkaat tulokset. Elementrixin langaton vuotosensori yhdessä Elementrix-sovelluksen kanssa tarjoaa saumattoman pääsyn älyrakennusteknologiaan. Kuvittele hallitsevasi kaikkia rakennuksiasi yhdestä sovelluksesta, joka mahdollistaa vuototilanteen seurannan ja hälytysten vastaanottamisen reaaliajassa jokaisesta keittiöstä, jokaisessa valvomassasi rakennuksessa. Tämä keskitetty järjestelmä säästää aikaa ja rahaa. Nopea ja helppo asennus saa sinut alkuun nopeasti. DripSpyn käyttöönotto on yksinkertaista. Kaupungin verkko-operaattorit lisäävät yksinkertaisesti drips.py-tunnukset järjestelmäänsä. Kiinteistönhoitajat yhdistävät sitten nämä tunnukset tiettyihin asuntoihin. Elementrix tuo nämä tiedot sovellukseen, antaen sinulle selkeän näkymän koko kiinteistöportfoliosi. Lopuksi lisää akku ja aseta DripSpy jokaiseen keittiöön, mikä vie vain muutaman minuutin per asennus. Mielenrauha käden ulottuvilla. Varhainen vuodon havaitseminen on ratkaisevan tärkeää. Elementrix-järjestelmä antaa sinulle reagoida, minimoiden vesivahingot ja pitäen asukkaasi turvassa.